This is a shakedown. Order up that beat just like a takeout. Get up on your feet, this is a shakedown. Tapparan viikkokatsaus. Studiossa Juha Kivelä ja Tuukka Mäntylä. Tervetuloa viikkokatsausliven kyytiin. Täällä ollaan ja sieltä aika nopeallakin liikkeellä saapui myöskin Tuomenoksen Antti vieraaksi. Tervetuloa Antti. Kiitos, kiitos. Tervetuloa myöskin Tuukka. Kiitos, kiitos. Miten äijillä menee? Hienostihan tässä menee, että itsenäisyyttä ei juhlittu tuossa ja eilen katsottu tiukkaa peliä ja arki pyörii tuossa noin. Niin, eilen haettiin sieltä maalin tappio tuli sieltä, mutta hieno kolmannen erän nousu sieltä ja totta kai luo uskoa tuohon ensi viikon peliin. Herkulliset on asetelmat. Minkälaiset päällimmäiset fiilikset jäi teille pelistä? No siinä mielessä niin kuin nimenomaan se nousu oli siinä erittäin tärkeä ensi viikon ottelua ajatellen, että 3-0 kumminkin oltiin jo tappiolla ja saatiin sitten kaksi maalia. Totta kai se viimeinen erä oli täysin meidän peliä, olisi voinut saada enemmänkin maaleja, mutta se oli loppujen lopuksi hyvä lopputulos sieltä. Kyllä, mitä Antti? Joo, Tuukan kanssa paljon samoilla linjoilla, että ehkä se alku ei varmasti ollut sitä, mitä joukkue haki sieltä ja mitkä siihen on sitten niinku juurisyitä. En tiedä, oliko lataus mennyt vähän ylikin jopa, että CHL on iso juttu ja se ympäristö viime vuonna niin finaalissa tappio siellä, niin ehkä sekin vähän laittoi kierrokseen lisää joukkueeseen. Se ei välttämättä ehkä omasta näkökulmasta niin näkynyt niin kuin positiivisena alussa, mutta se oli hieno nousu kyllä sieltä ja ensi viikkoa kohdin, niin lopputulema oli kuitenkin niin kuin tosi hyvä. Näinhän se on, ja tässä muistutuksena vielä, että mikäli haluat lähettää Antille kysymyksiä tänne chattiin, niin muista tilata kanava, koska ilman kanavatilausta ei pysty chattiin kirjoittamaan, mutta otetaan niitä Antilta tässä sitten, ruvetaan käymään sitä pelejä läpi myöhemmin vielä Tuukan kanssa, mutta Antti, sä oot nyt ollut tässä Tapparan mukana tämän kauden alusta tai tuossa syksyllä, kun paattiin sorville, niin minkälaista tämä on aika Tapparassa ollut? Erittäin mielenkiintoista, että aikaisemminkin sanoin, että paljon tiesin, mutta paljon on tullut semmoista niin kuin sanotaan, positiivista tietoa ja näkemystä organisaatioista ja olosuhteista ja tämän tyyppisestä. Että tietysti tuo liikaympäristö on niin kuin oma lukunsa tuossa, kun katsoo tuo Nokia-ympäristöareenaa tai areenaympäristöä ja siihen liittyviä asioita ja ei puhuta pelkästään niin kuin jääkiekosta, vaan siihen yleensä tapahtumaan, niin onhan tämä huikea paikka tehdä niin kuin jääkiekkoa tässä näin. Ja sitten toinen, mikä on niin kuin erittäin positiivinen yllätys, on ollut toi meidän esimerkiksi U20-olosuhteet ja tämän tyyppiset, ja miten ammattimaisesti siellä tehdään töitä. Okei, sitä yritetään joka puolella Suomea tehdä, ja tehdään hyvää työtä, mutta täällä on tietty niin kuin, olosuhde-etu on tällä hetkellä olemassa Tampereella kyllä. Minkälaiset erot on esimerkiksi, Saipassa olit pitkään, teit hyvää työtä siellä, mutta mitkä on ne isoimmat erot nyt, kun on tänne Tapparaan tultu, että lähinnä ehkä näitä positiivisimpia asioita. No kyllä se ehkä se suurin ero, että tietysti kaikilla on identiteetti olemassa siellä taustalla ja perinteisiä seuroja, mutta kyllä se Tapparassa niin kun se tietty, voisiko noin voittamisen nälkä ja voittamisen kulttuuri, niin kyllä se kaikessa niin kun tekemisessä huokuu ulospäin sieltä. No onko joku asia yllättänyt sut tässä tämän Tapparan taipaleen aikana? Ei. Ei mikään. No ei, sanotaanko näin, että totta kai yllätyksiä tulee aina ja ihmiset tähän työtä tekee ja erinäköisiä näkökulmia tulee sieltä, mutta voisi sanoa, että liigaympäristö on erittäin tuttu ja samasta asioista myös päännetään sitten niin kuin eri liigajoukkueissa ja liigaseuroissa ja liigayhteisössä kanssa. Että siinä mielessä ei hirveästi yllätyksiä, mutta totta kai jokainen tekee omalla tavallaan niitä juttuja. Kyllä, tässä kun kahta sarjaa pelataan päällekkäin ja tosiaan tuo mestarien liiga on tuossa liigan ohella käynnissä ja siellä Tappara on jälleen kerran raivannut tiensä pitkälle ja niin tietysti laajuutta tarvitaan nyt viimeisimpänä. Jeff Blatt liittyi joukkueeseen, minkälainen oli tämä kuvio hänen takana? No joo, Blatt oli Jypissä ja jäi siellä ilmeisesti vähän sivuraiteille ja meillä tarvittiin kokenetta kaveria ja Jeffillä on niin kuin Tampereen kytköksiä muutenkin tuossa siviilielämässä, niin se oli sitten aika niin sanotusti kivutun siinä mielessä, että hänellä oli selkeä halu tulla tänne Tapparaan tai Tampereelle ja Tapparaan. Ja se, mitä tuossa nyt pari peliä on häneltä saatu, niin erittäin pirteä ja sitoutunut näköinen pelaaja, ja sitä me häneltä odotetaan kyllä.
oliko Jeffin puoli aktiivisempi vai oliko Tappara heti siellä, että tänne vaan? No kyllä, siinä varmaan molempia pitää olla aktiivisia, että pääty meille ja kyllä siellä niin kuin ei sanotaanko, että ei se hetken johdon mieleen ollut, että mielijohde ollut, että hän tulee tänne, että kyllä hänestä niin kuin paljon selviteltiin asioita taustalta myös sieltä. No mitäs sitten tämän kauden joukkuetta, kun tuossa on rakentanut tietysti Mikki ja Vähäruolan Kimmo, niin miten paljon sä oot ollut nyt mukana, mitä tässä tällä kaudella, kun liikkeitä tapahtuu, niin oot ollut heidän kanssa tekemässä? Joo, totta kai siis niin sanottua taustatukea annan kyllä sieltä ja selvittelee asioita ja muuta, mutta niin kuin on sovittu, niin lopulliset päätökset tekee sitten kyseiset herrat ja tietysti valmennusjohto tekee sen viimeiset silaukset, mutta totta kai annan omat mielipiteen ja joskus sanon, että oma mielipide on, että ei toi kaveri, että ja sitten näyttelen niin sanotusti keltaista tai vihreitä valoa siellä. Että. Kyllä. Niin puhutaanko nimenomaan tämän kauden porukasta vai puhutaanko sitten, niin kuin, että onko tämän vuoden porukka enemmän vielä niin kuin Kimmon ja Mikin ja Tapolan harteilla? Ja joo, kyllä juuri näin. Ja sulla on sitten enemmän sitten kokonaisuudessa ensi kaudesta ja siitä eteenpäin? Juuri näin. No missä sä Antti näet, että Tapparan joukkoja tällä hetkellä? Tietysti tiedetään, että liigassa ollaan hyvissä asetelmissa ja Mestarien liigassa ollaan pitkällä, mutta mitäs pelaajista? Miltä se sun silmin näyttää? Kyllähän siellä niin kuin hyviä nostoja on tullut siellä yksilötasolla kanssa ja tietysti se, että meillä on varsin kokenut porukka tuossa kuitenkin, että siellä on nuorten vähän vaikea murtautuakin siihen, mutta sitten kun näitä nuoria vaikka Alruuttia katsellut tuossa, mikä nyt on loukkaantuneena, niin tosi hyviä niin kuin tämmöisiä nostoja tullut sieltä kanssa. Mutta muuten niin kyllä joukkueesta huokuu semmoinen tekemisen meininki kyllä, että se arkipäivä on kyllä erittäin laadukasta, mitä itse katsoo tuosta sivusta. Niin Kimmo tuossa avasikin yhdessä viikkokatsauksessa sitä, että siihen U20-siinkin panostetaan nyt, että ei ole sitä mestisyhteistyötä nyt silleen, vaan hyödynnetään omaa organisaatioa, niin meillä on hyviä nuoria pelannut hyviä pelejä, esimerkiksi Niemisen Viljami ja Luodon Oskari on pelannut erinomaisesti, Alruutin nostikin tuossa, niin mites heidän taival liigajoukkojen mukana? No joo, niin kuin tuossa mainitsin, niin se on kova kilpailutilanne, että kyllä nuoret pojat saa laittaa parasta, että vakuuttavat valmennusjohdon, että saavat peliaikaa, mutta mitä he on pelannut tuossa, niin erittäin positiivisia juttuja, mutta se on huippu-urheilua, kilpaurheilua, että se paikka pitää ottaa, että ei sitä niin kuin, ei tuosta vaan anneta. No mitäs Tappara noin muuten, junioripuoli ja tietysti liigajuttuihin on päässytkin käsiksi ja junioripuoli varmasti tulee vielä tutummaksi, mutta miltä tämä kokonaisuus sun silmin näyttää? Siis totta kai tuloksia on helppo katsoa, mutta kun pitäisi katsoa sinne taaksepäin ja yksi mikä iso asia on, niin Tappara on tehnyt strategia työtä on vahvasti tehty ja se on niin kuin hyvä niin kuin, voisi sanoa semmoinen kulmakivi, mihin on hyvä nojata ja sen mukaisesti tehdä sitten asioita ja viedä asioita myös eteenpäin, että ei niin kuin pelkästään katso tätä päivää, vaan myös niin kuin tulevaa. No miten paljon sä käyt keskustelua valmennuksen kanssa esimerkiksi niin kuin pelitavallisista jutuista, onko teillä kuinka paljon tämmöistä kanssakäymistä? No itse asiassa tällä hetkellä ei ihan hirveän paljon, totta kai niin kuin päivittäistä niin kuin yhteistyötä tehdään, mutta kyllä se peliasia juttu ja tämän tyyppiset asiat, niin kyllä meillä on tarpeeksi sitä valmennusosaamista sieltä, että totta kai jos kysytään niin kuin mielipidettä, niin totta kai annan sen, mutta kyllä se pelitavallinen juttu, niin kyllä se on valmennuksellinen juttu. Kyllä. Mites toi, nyt kun puhuttiin tuosta, että sitä Mestarien liigaa pelataan tuossa liigan ohella, se totta kai kuormittaa, mutta minkälaisena sä näet tuon Mestarien liigan tulevaisuuden ja sen vaikutuksen tähän liigaseurojen toimintaan? Se on, jos ajatellaan puhtaasti urheilua, niin se on hyvä haaste, että siellä nähdään, niin, että missä mennään versus vaikka Ruotsin sarja tai Sveitsin sarja tai muut sarjat, niin se on urheilusta erittäin hyvä haaste. Ja se on hedelmällistäkin, mutta tietysti toinen puoli on sitten, että pelejä tulee lisää, matkustetaan lisää, mutta se, että Tappara viime oli finaaleissa ja sen hävisi sieltä, niin kyllä se varmasti yksi iso motivaation lähde on niin kuin seuraavalle CHL. Tässä on kumminkin aika paljon tapahtuu koko hallissa, kun on kaikkia tapahtumia täällä, mutta ne ei tarvitse paljon sun työhön vaikuttaa juurikaan, että täällä niin kuin joka päivä käytännössä on joko jääkiekkoottelu tai sitten joku muu tapahtuma? No kyllä se sen verran vaikuttaa omaan työhön, että jääkiekkoa näkee ainakin Tampereella paljon, että se on hieno juttu, että jos katsoo vähän tuolta taaksepäin, niin ennen sarjan alkuun 4 päivänä pelattiin CHL tuossa hallissa, niin,
niin kyllähän siinä saa aika hyvän katsauksen niin kuin 4 tai 6 seuraa, miten nyt laskee sen, niin kyllä se nyt hienoa on kyllä katsoa tuommoisessa puitteissa. Tuukalla oli yksi kysymys, tänään puhuttiin liittyen Ermakoski. Tulevaisuutta, mä rupean pitämään päävalmentajakysymyksiä, huutohuhuja ja niistä kerrotaan varmasti sitten myöhemmin, mutta Ermakosken Tommi on tehnyt hyvää työtä täällä nyt ja justiin viikolla julkistettiin, että huippuyksikön valmennukseen hieno pestin sai sieltä. Miten se vaikuttaa taas sitten Tapparan tämmöiseen niin kuin fysiikkavalmennuksen tulevaisuuteen? No jos puhutaan lyhyestä tulevaisuudesta, eli tämä kausi, niin Tommi jatkaa niin kuin normaalisti tämän kauden loppuun, mutta totta kai me joudutaan sitten miettimään, että mihin suuntaan lähdetään niin kuin kehittämään juttua niin kuin fysiikkapuolella, mutta siinä on oikeastaan hyvä selkänoja, mihin suuntaan me ollaan menossa, mutta totta kai henkilövaihdokset on tietyllä tavalla aina haaste, mutta täytyy sanoa, että ehkä kertoo Tommin niin kuin ammattitaidosta, että hänet valitaan tuommoiseen pestiin, hänet kutsutaan tuommoiseen pestiin, että nyt puhutaan niin kuin Suomi kiekon ulkopuolesta koko Suomen urheilusta, niin kertoo kaverin ammattitaidosta. Niin tämä ei varmasti tullut yllätyksenä, varmasti on ollut keskusteluja täällä ja varmaan jonkunlainen plan tässä on niin kuin tiedossa, mutta voiko sitä rauttaa ollenkaan vielä? No joo, tuohon, että totta kai Tommi pitää meitä kartalla siitä, että missä mennään ja sitten se tuli tietoa aika samalla tavalla, kun tuli julkisuuteenkin tietoa, se lopullinen päätös. Ja heti kun tuli tämä mahdollisuus, että hän ei jatka meille, niin totta kai sitä on käyty työstämään tällä hetkellä, mutta siellä on paljon puhutaan henkilöresursseista tai toimintatavoista, mitkä ei ole niin sanotusti henkilösidonnaisia suoraan. Että totta kai Tommilla on oma merkityksellinen rooli ollut siinä kokonaisuudessa, mutta hänen kanssaan niin viedään myös asiaa siihen suuntaan, että hän myös antaa omat näkemyksensä kohti tulevaisuutta. Niin ja Karjalaisen Kostan kanssa he tekee, Kosta on tuossa päivittäin mukana, he tekee yhteistyötä. Sä oot varmaan seurannut paljon muitakin liigoja tässä Euroopassa ja tiedät vähän, miten siellä hommia tehdään, niin miten esimerkiksi Ruotsissa versus, jos ajatellaan vaikka Tapparaa, niin minkälaiset resurssit heillä on esimerkiksi tämän fysiikkapuoleen, onko ne suurin piirtein samantyylisiä siellä? Joo, se oma tieto mikä on, niin kyllä fysiikkaa panostetaan hyvin paljon myös muuallakin ja varmasti on ihan sama resurssi ja tietysti se, että Suomessa on ehkä perinteisesti siinä on niin kuin joukkue hoitaa se fysiikkavalmennuksen enemmän, että ehkä jos mennään Keski-Eurooppaan, niin siellä niin kuin se pelaaja itse hoitaa enemmän sitä, että seuraa ehkä enemmän avustaa, että Suomessa perinteisesti niin kuin joukkueet hoitaa sen resurssin siihen. Niin. Kumpaa puolta sä kannatat enemmän tämmöistä joukkueharjoittelua vai sitten, että koska varmasti on, joku pelaajat haluaisi, että olisi omatoimisia NS-kesiä semmoisia ja sitten oltaisiin jossain pienryhmissä. Mutta kumpas puolelta sä enemmän oot sitten? Että? Joo, ja ettei tule niinku väärää käsitystä, niin kyllähän meilläkin yksilö edellä mennään siinä. Mutta jos tässä saisi niinku olla se, kuka päättää kaikesta, niin ehkä enemmän menisi siihen yksilöpuoleen siinä. Siis siinä mielessä, mutta siinä on se toinen puoli kanssa, että silloin se pelaajan vastuukin korostuu sieltä. Ja sitten puhutaan niinku sopimustekniikasta ja puhutaan tämmöisestä, että vaikka heitetään nyt tämmöinen pallo ilmaan, että heinäkuun lopussa elokuussa kokoonnutaan ja laitetaan testit pystyyn, että jos joku pelaaja siellä ei olekaan sitten niin kuin tavoitteiden mukana, niin mitä sitten tehdään? Eli suomeksi sanottuna puhutaan sitten, että pelaaja voisi, niin kuin, tai seuraava voisi katsoa, että pelaaja ei ole täyttänyt velvollisuuksia, että tämmöisiä asioitakin siinä niin kuin taustalla on. Niin itse ainakin, kun olin ulkomailla, niin mä melkein aina täällä Tapparan joukkojen mukana harjoittelemassa. Siinä oli ensinnäkin se, että kellonajat oli lyöty siihen, milloin piti tulla ja sai sitten kaikkien jätkien kanssa niin kuin porukalla harjoitella. Se oli mun mielestä kivaa puuhaa. Totta kai on pienryhmät on tuolla noin, mutta itselle se oli ainakin niin kuin mielekkäämpää kuin se, että olisi lähtenyt jonkun toisen kanssa vaan tuonne tekemään jotain joskus. Mutta nämä on varmaan, mä voin olla, että mä oon vähän old school siinä sitten. No ei, itse asiassa on niin kuin samoilla linjoilla, että kyllähän se pitää se pelaajan niin kuin se motivaatio ja hänen niin kuin toimintatavat pitää niin kuin tuossa yhtälössä myös kohdata, että jos Tuukalla oli oikea tapa toi reenata, niin se oli just hyvä tapa reenata, että ehkä joku toinen sitten näkee sitä asian toisella tavalla. Kyllä. Pelaajamarkkinoista on puhuttu paljon ja ne heitti niin sanotusti kärryn pyörää tuon Venäjän tilanteen takia. Paljon tapahtui siellä kaikenlaista pelaajamarkkinoilla. Miltä pelaajamarkkinat nyt näyttää? Kyllä siellä aika,
joku sanoi tuossa, että se on kuiva, mutta ei se nyt ihan kuivaa, mutta kyllä se hyvin haastava tällä hetkellä on, että tuo KHL teki omat juttunsa siinä ja sen ehkä laineet on vähän pitemmät kuin luultiinkin. Tarkoitan laineen sitä, että Pohjois-Amerikasta niin aika moni pelaaja tuntuu tällä hetkellä, että ei välttämättä Eurooppa-akka se niin kiinnostava kuin aikaisemmin oli. Ja sitten puhutaan niin kuin liigan sisässä, niin aika vähän on ollut kyllä liikennettä, että kyllä se niin aika moni ostohousutilassa tällä hetkellä ilmeisesti jompi. Mites sitten taas, jos puhutaan ensi kautta varten, niin joka on enemmän sun hommia, niin kuinka iso prosentti on nyt joukkuetta niin sanotusti kasassa? No en prosenteista tiedä, mutta kyllä meillä tiettyjä haasteita on siinä ja tietty ei muu on tänne Tapparaa kanssa, niin jos puhutaan ulkopuolisista ja totta kai neuvotteluja käyvää koko ajan niin nykyisten pelaajien kanssa ja varmasti jonkunlaista vaihtuvuutta tulee, mutta se on aika luonnollista tällä hetkellä. Miten paljon nämä fasiliteetit, uusi areena ja kaikki sen tuoma juttuun, miten paljon se auttaa tuolla pelaamarkkinoilla? Onko huomannut, että ihmiset tai pelaat haluaa tulla tänne, kun puitteet on tämmöistä? Joo, no eihän se fasiliteetit sinällään niin ratkaise välttämättä sitä yhtä juttua tai pelaajasopimusta, mutta kyllä se auttaa siinä, että kyllähän pelaajat katsoo myös sitä, että minkälainen onpi hänen työympäristönsä ja minkälainen onpi kaupunki on ja tämän tyyppiset asiat ratkaisee varmasti ja kaupungin lokaatio niin sanotusti ihan erittäin hyvä, jos puhutaan matkustamisesta ja tämän tyyppisestä. Ja tietysti meidän pitää niin kuin pystyä myös niin sanottuun huutoon vastaamaan, että kun meillä halliympäristö ja areenaympäristö on tällä hetkellä niin kuin Suomessa varmasti niin kuin parasta aluokkaa, niin myös se, että meillä se muu toiminta myös on parasta aluokkaa. Kuinka paljon skautteja näkyy tuolla nykyään tuo hallissa, että niitä on varmaan aina näkynyt, mutta mä veikkaan, että ne on ehkä enemmän ollut tuolla Helsingin päässä monesti, mutta onko se sillä tavalla, että nyt Tampere on se ykköspaikka, mihinkä tullaan tsekkaan pelaajia, on se sitten niin kuin Tapparan Ilveksen pelaajia tai sitten vastustajan pelaajia? No tuohon en oikeastaan osaa sanoa, että kuinka paljon, mutta sanotaanko, että kyllä niitä Tampereellakin näkyy aika paljonkin, varsinkin tuolla 20 pelissä, 18 pelissä, niin siellä heitä näkyy aika paljonkin ja tietämättä, että mikä on ollut historiassa aikaisemmin se määrä, mutta sanotaanko myös, että kyllä scoutit on välillä yhteydessäkin ja kysyvät tietystä pelaajista. Niin, muistan ne ajat, kun Laineen Pate pelasi vielä Tapparaa, silloin oli scoutteja, oli Puljujärvi ja kumppanit tuli pelaa Hakamettään, niin en tiedä montako kymmentä niitä oli, mutta niitä oli hyvin paljon. Se oli sitä aikaa. Mitäs sitten? Oliko Tuukalla vielä kysymyksiä? No ei mulla oikein muuta. Toi kiinnosti toi Konsta Heleniuksen siirto Jukureihin, niin lähinnä, että mitäs tällä ajettiin takaa? No kyllähän sillä ajettiin ihan takaa sitä, että Konstalla oli niin kuin oma halu lähteä liikaa kokeilemaan, ja meillä ei nähty vielä tällä hetkellä, että se olisi niin kuin realistista saada sitä roolia, mitä hänelle pitää olla sen tyyppiselle pelaajille, ja sitten Jukureiden kanssa päästiin siitä samalle viivalle, ja nyt Konsta siellä sitten kehittyy ja opettelee miesten pelaamista, niin se oli oikeastaan lyhkässä siinä taustalla, ja totta kai siinä katsottiin myös niin kuin pelaajan etua, että annetaan hänelle se mahdollisuus. Millä sä näet, että tuollainen noinkin nuori, joka on kumminkin asetunut paljon pisteitä, niin miten sä näet, että nuori lähtee nytten kokeilemaan miesten pelejä, onko se niin kuin uhka vai mahdollisuus niin kuin sun näkemyksenä? Sekä että, kyllähän siinä piti miettiä ihan niin kuin tämmöistä fysiologiaa myös, että vaikka Konsta on niin kuin varsin valmis niin kuin hänen ikäisekseen pelaajakseen, vaikka katsoo kansainvälistä peliä ja katsoo 20 sarjaa, niin erittäin valmis, mutta totta kai siitä pitää miettiä myös sitä puolta, että varsin nuoresta urheilijasta kuitenkin on kysymys, mutta lyhyt otanta, mitä hänen peliään on katsonut, niin hyvin on selviytynyt siellä ja eikä pelkästään selviytynyt, vaan pystynyt myös ne olla omilla vahvuuksilla pelaamaan siellä. Niin täällä oli pari kysymystä oli tullut sulle. Toinen oli se, että millä mallilla ensi kauden joukkojen rakennus on. Siinähän sä jo vähän avasit, että millä mallilla se on. Mutta sitten täällä on tämmöinen kysymys myöskin, että onko Tapparalla verkot vesillä pelaajien suhteen tällä hetkellä? Varmaan liittyen tämän kauden joukkueeseen. Joo, kyllä. Meillä on verkot koko ajan vesillä, että kuinka todennäköistä meille tulee joku, niin sitä en osaa vastata siihen. Mutta kyllä se perinteisesti on, että siirtoraja on helmikuussa muistaakseni ja siihen saakka näitä joukkueita rakennetaan, mutta ei meillä niinku semmoista akuuttia välttämättä ole, että kyllä me, jos meillä jotain tulee sisäänpäin, niin kyllä se selkeästi pitää olla jonkun osa vahvistus sen jälkeen, mutta tällä hetkellä
Kyllä, me käydään keskusteluja koko ajan. Onko jotain, niin kuin, vaikka sanon, et osaa niin sanonut mitään, minkä tyyppistä, mutta katsellaanko tällä hetkellä Pohjois-Amerikasta, Ruotsista, Suomesta, vai onko sillä tavalla, että joka paikasta katsellaan, vai onko joku tietty iso kala nytten siellä, mitä niin kuin haetaan tuossa noin virveliin, vai? En tiedä iso kalaa, mutta kyllä se Eurooppa tällä hetkellä on varmaan se, mitä joo, katsellaan, että Euroopan sarjat on se, mitä seurataan, että niin kuin tuossa vähän valasin aikaisemmin, niin ainakin oma näkemys on, että Pohjois-Amerikassa tällä hetkellä ei niin kuin hirveästi ainakaan kanukkien jenkkejä ole tulossa Eurooppaa, jota jos tulee, niin sitten voi olla, että Sveitsi imasee niitä isoja kaloja sieltä sen jälkeen, että Ruotsi imasee, että tietysti oma lukuunsa on sitten eurooppalaiset, mitkä pelaa Pohjois-Amerikassa, mutta kyllä meillä tällä hetkellä niin kuin Euroopan sarjat on se ykkösjuttu. Niin paljon on mediassa nyt puhuttu siitä, että liigakiekko on sitä ja liigakiekko on tätä, eikä täällä tapahdu mitään ja kukaan ei halua tulla. Jupehan heitti tuossa pressissä sellaisen mielenkiintoisen lausunnon, että oli tylsä peli, että pelattiin vaan trappia, eikä tehty tullut pelissä kuin 9 maalia, mutta miten sä haluaisit vastata tuommoiseen kysymykseen? Jääkiekko, niin kuin pallopelejä voi pelata aika monella tavalla, että jos katsotaan vaikka jalkapalloa, niin kyllähän sielläkin puolustus pitää ja silti se voi olla hyvinkin viihdyttävää jalkapalloa. Ja tietysti se on niin kuin vähän katsoja silmissä, että mikä on viihdyttävää, mutta jos katsoo vaikka sitä 9 maalin peliä, niin ei siinä varmaan kovin montaa kylmää katsoja hallista lähtenyt pois. Mutta tietysti valmentajathan määrittelee hyvin pitkälle pelitapoja niin kuin yksittäistä tapahtumassa, ja Suomi-kiekolla on vahva identiteetti, ja siinä on omat hyvät puolensa, ja tietysti media tarttuu monta kertaa tiettyihin juttuihin siellä, ja se on heidän oikeuskin tehdä sitä, mutta urheilu loppupelissä. Tulosurheilua. Juuri näin. Ei kukaan viime keväänä sanonut, että Suomen jääkiekko maajoukkue pelasi tylsää peliä. Niin, ei sanonut, ei. Ainakaan kisojen jälkeen. No, ei. Kyllä. Minkälaisia sydämentykytyksiä aiheutti merellä loukkaantuminen tuolla Leijonissa? No kyllähän on niin kuin ikäviä tapauksia, ja nimenomaan tässä kohtaa niin kuin Valtteri itsensä kannalta, että hieno alkukausi ja sai mahdollisuuden maajoukkueeseen, ja sitten tapahtuu tuommoinen loukkaantuminen, mikä olisi totta kai voinut tapahtua ei missä vaan, vaikka harjoituksessa tai meidän liigapelissä tai missä vaan, mutta pääasiassa, että saadaan ukko kuntoon ja pelaamaan, että se sydämen tykytyksestä ehkä lähinnä se yksilöpuolella siitä, että näillä näkymin kuitenkin kaikki ok siellä. Kyllä, tuliko heti keskustelua valmennusjohdon kanssa siitä, että noita erilaisia suojia otettaisiin käyttöön? Joo, kyllä, siitä on niin kuin liigatasollakin herätti tämä loukkaantuminen, niin taas kerran keskustelu siitä, ja sitten tullaan näihin sääntöasioihin, että nämä viiltosuojat on sitten ranteeseen tai pohkeeseen, niin ne ei ole niin sanottu pakollinen varuste, ei ole, eli siinä on hyvin paljon myös se pelaajan vastuu siinä, että kuka käyttää niitä, kuka ei käytä, mutta kyllä siihen kiinnittiin huomiota saman tien. Mitä sä luulet, tuleeko pakolliseksi? Se on hyvin vaikea sanoa, että tuleeko pakolliseksi. Meillä on esimerkiksi kaulasuojahan pakollinen tällä hetkellä, ja sitäkin sen käyttöä tai käytön seurantaa niin tarkennetaan koko ajan tällä hetkellä, että jostain syystä se ei Suomessa on mennyt niin hyvin läpi vaikka kuin Ruotsissa, että pelaajien turvallisuus on iso juttu niin kuin sekä liigan että liigaseurojen kannalta. Joo, ja niin kuin täällä Merre oli viime viikolla niin puhumassa, niin just siitä, että se, kun se tapahtuu junioripelissä jossain tuo maakunnassa ja siellä ei ole sitä lääkäriä tai saatika sairaalaa kauhean lähellä, niin siinä voi käydä äkkiä tosi huonosti ja toivottavasti nuoret alkaa käyttää. Juuri näin, ja sitten toi ihmisen muisti on vähän lyhyt, että viime vuonna kävin muistaakseni Kouvolassa, kävin liigapelissä, kävin vastaava tapaus, ja nyt tapahtui taas kerran, niin, tai voi sanoa tällä kertaa, että taas kerran kävi, niin että se menisi tavallaan siitä puheen tasolta niin siihen käytäntöön, niin siinä on myös, niin kuin totesin tuossa, niin siinä on myös pelaajille iso vastuu. Kyllä. Täällä ei enempää sitten kysymyksiä Antille, ja me ruvetaan päästään Anttia vapauttaan tästä tästä lähetyksestä käydään mainoskatkolla ja sitten jatketaan täältä. Kiitoksia Antti vierailusta ja jännityksen odotetaan, mitä loppuviikko tuo paikallispeliä ja sitten on lauantaina TPK-juhlaottelu ja kaikkein hienoa on tulossa. Joo, tiukka rypistys ennen joulua ja varmasti hienoa tapahtumia tiedossa. Hei, ootko kirjoittanut joulupukille? Anteeksi? Ootko kirjoittanut joulupukille? Oon. Terveyttä. Se on hyvä pyyntö sinne. Hei! Me käydään täällä mainoskatkolla ja sen jälkeen palataan takaisin studioon.
Tervetuloa takaisin studion pariin. Siinä kävi Antti vähän kertomassa meille, minkälaista on ollut ja vähän myöskin paljasti siinä, että verkot on vesillä. Joo, vähän roustattiin siinä Anttia ja saatiin hyvin kyllä vastauksiakin sieltä, että totta kai se nyt on selvää, että täällä on verkot vesillä ja jos siellä sattuu tosiaan niitä isoja kaloja oleen, niin eiköhän tämä paras sieltä hakemassa niitä ihan samalla lailla kuin muukin joukko. Niin ja aika iisisti roustattiin, ei mitenkään pahasti. Ei mitenkään pahasti, mutta sillä tavalla, että saatiin vähän vastauksiakin. Mutta sillä tavalla kuitenkin, että ehkä tulee jopa toisen kerran. Toivotaan ainakin. Saa nähdä. Tosiaan niin kuin puhuttua, niin Tappara eilen pelasi Rööklessä, tai Röökleä vastaan tuolla Ängelholmissa, ja voitaisiin katsoa siitä sitten vähän koostetta, ja käydään hieman sitä ottelua läpi. Ja siellä se on. Sieltä se lähtee, tulee. Viime kaudellahan Tappara pelasi finaalin, Mestarien liigan finaalin tuolla Ängelholmissa, ja silloin tuli maalin tappio, ja otteluhan lähti liikkeelle sinänsä ikävissä merkeissä, että vähän onnenkantamoisella sieltä ja Jeff Blattin lavasta kiekko omaan maaliin ja Rögle meni jatkoon tai johtoon siinä heti alussa. Joo, siinä saatiin kyllä aika heikko alku tuohon peliin ja ehkä vähän oltiin sillain omilla varpailla ja tämmöisiä virheitä, mitä tässäkin tuli tässä maalissa, niin tosiaan Matuskinen jätti ja välimatka ehkä turhankin pieni tuohon noin, ettei toi Krisu saanut haltuun enää, että epätyypillisiä virheitä, mistä tämmöinen joukkue kumminkin rankoo sitten, että vähän me pelissä oltiin näennäisesti mukana, mutta ehkä semmoinen kamppailuvoima tuohon alkuun, niin oli ehkä sillä tavalla heikokko kyllä, mutta onneksi saatiin tosiaan toi pelistä vielä kiinni sitten lopussa ja arvokkaita maaleja siihen, että tässäkin Ojamäellä oli varmaan niin kuin pelin parhaita paikkoja ja sitten vasta viimeisessä erässä rupesi uppoa. Tässä samoin vähän hukattiin peliä tuossa noin ja tämä meni ehkä jopa vähän helpohkosti Heliangollekin, että hyvä veto ja liikkeestä ja sieltä Kainalosta sisään, ei siinä mitään, että loistavia pelaajia tuo Rööklessä, mutta ei voimme voida puissaan tavauksessa puhua, että Röökl olisi ihan samantasoinen joukkue, mitä se viime vuonna oli, että kyllä he viime vuonna oli vielä laadukkaampi, ja se on näkynyt myös heillä tuolla SHL-peleissä, että ei se sarjatilosijoitus sielläkään ole mikään ihan jäätä. Mutta tässä sitten Niko Ojamäki, ensimmäinen maali Tapparalle, ja siellä on maila, maila on mennyt oikein, ja nyt on raitin maila, ja tarpeeksi jäykkä, niin kuin Kemiläinen sanoi, niin nyt rupesi on ruvennut maaleja tulee ja tosi tärkeä kavennusmaali siihen ja Kemiläinen sitten vielä iskee Tapparalle toisen maalin ja kyllähän Tappara vei kyllä täysin tätä kolmatta erää. Vei ja siis ihan ansaitusti päästi ja nimenomaan niin kuin isoja maaleja. Tämä on kumminkin se, että tässä pitää pelata jokainen peli loppuun asti, kun tässä lasketaan yhteismaaleja ja nyt ollaan 3-2. Kun tullaan ensi viikolla tänne pelaan tiistaina, niin tilanne ei ole missään nimessä niin kuin toivoton, että meillä on niin kuin tosi hyvät saumat, ja kunhan tämä viimeinen erä, mikä oli, niin antoi uskoa. Aloitukset vietiin melkein 100-0 koko pelissä, ja sitten mikä hienoa, niin kyllähän näissä peleissä tunnetta on niin kuin ihan valtavasti, ja mitä toi Tuomenoksi sanoi, että menikö lataus ehkä ylittekin, no sitä en tiedä, menikö ylitte, mutta kyllähän se lataus pitää olla tapissa näissä peleissä, ja mitä maaleja tuli, niin oli vähän semmoisia ehkä virheitä, mitä niissä oli. Niin, ja kun puhuit tuosta tunteesta ja latauksesta, niin tuossa lopussa näkyi toi, kun ei rauhalla jantanut tuhmaakaan periksi, niin toi on kyllä hieno nähdä, että näissä peleissä, ehkä on joskus aikoinaan ollut, että ei ole ihan tämmöistä tunnelatausta näissä peleissä ollut, mutta nykyään on. Niin, ja kyllä mä sanoin, että viime vuoden menestys niin varmaan niin kuin herätti aika monen Suomessa, tai ainakin Tampereella ja tuossa joukkueessakin, että minkälainen se vaatimustaso näissä peleissä ihan oikeasti on, ja näkee sen, että nälkää on kyllä varmasti niin kuin menestyä. Ja sen nähdään kyllä tuossa noin, että siellä ei anneta tuumaakaan periksi, ja ollaan kyllä valmiita tekemään sen voiton eteen, ja mä uskon ainakin, että tiistaina nähdään kyllä ihan samanlaista vääntöä. Todellakin nähdään, ja asetelmahan on tosi herkullinen kotikaukalossa. Aletaan niin sanotusti maalin tappioasemasta, mutta täysin
realistinen ja jopa todennäköinen, että sieltä tullaan. Ja hieno peli tulossa ja on kova vastus, mutta niin on kova Tapparakin. On ja varmasti tulee siinäkin pelissä menee ne aaltoliikkeillä nämä tunneskaalat niin kuin edellisessä pelissä Davosia vastaan, että siinä välillä oltiin niin kuin jee ja sitten välillä oi joi ja sitten taas oltiin lopussa niin kuin sillä tavalla, että siis loistavia pelejä niin kuin ihan faneille kyllä. Todellakin näin ja olihan se kolmannessa erässä se varmaan väärin sanoa tämä ryhtiliike, mutta se muutos, minkä Tappara pelaamiseen teki. Toki sitä väläyksiä nähtiin kyllä ensimmäisessäkin erissä, mutta sitten kolmas erä, niin se näytti kyllä tosi hyvältä ja se, että me saatiin, että meidän luisteluvoima oli myrkkyä myös Rööklälle. Oli ja sitten sopivat vaihdokset, Henrikssonilla ei ollut paras peli, Moilanen tilanne tuli tosi hyvin ja tämmöiset pikkuset tekee sen, että se on myös valmennukselta, valmennus varmasti tehnyt siellä hyvää työtä ja eikkaan, että ei siellä ihan niin kuin tyytyväisiä lopputulokseen olla oltu ja siihen, minkälainen se peli on ollut kokonaisuudessaan. Koska yleensä nämä valmentajat ja kaikki, niin se 60 minuuttia pitäisi pystyä pelaamaan ja voittoa haetaan, oli se sitten niin kuin yhteismalle tai ei. Että eihän kukaan nyt siihen tyytyväinen siihen eiliseen lopputulokseen. Tyytyväisiä ollaan siihen, että me saatiin 2 maalia eikä se ole 3-0 tilanne, kun lähdetään tänne pelaamaan. Mutta ei me voida niinku tyytyväisiä olla niinku kokonaisuuteen. No ei varmasti, koskaan ei tietenkään voi olla tyytyväinen, kun tappio tulee. Mutta sitten mennään takaisin liigakiekon pariin. Ja viime viikolla Tappara pelasi lauantaina aika hienon ottelun tuossa Jyppiä vastaan. Ja niin kuin Tapola sanoi, niin tylsää trappikiekkoa, että ei tule maaleja, kumpikaan ei hyökkää. Mutta siellä tuli ja tässä vaiheessa katsotaan Tapparan maalit tuosta ottelusta. Jätimme Jypp-maalit pois, koska olisi tullut liian pitkä tästä koosteesta, mutta se oli kyllä... Tappara aloitti erittäin hyvin ja oli kuskin paikalla, mutta sitten tuli vähän jäähyä ja sillä Jyppi sitten pääsi johtoon. Mutta tässä nähdään Tapparan ensimmäinen maali ja siellä voisi sanoa, että vastustajan maalivahti sai syöttöpisteen tuohon. No joo, siellä ehkä kommunikaatio vähän ja onneksi Puhakka pelaa loppuun asti ja saa kiekon siihen rauhalla pääsee puttaan ehkä yhden elämänsä helpoimpista maaleista siitä sisään, että Tappara oli erittäin hyvin tässä liikkeellä. Totta kai Jyppi teki heti ekasta alivoimastaan maaliin ja hienoja maaleja tekikin. Ja muutenkin sitten tämä oli mun mielestä tosi hyvä pelinä. Että Tappara tuli hyvin, Jyppi paransi loppujen lopuksi kokonaisuuteen antaa peliä. Ja jos Jyppi tollain pelaa, niin kyllä he sieltä tulevat nouseen. Että mä olin itse asiassa niin kuin jopa yllättynyt siihen, että kuinka hyvin Jyppi pystyi antaan painetta. Ja tässä Jyrkessin ensimmäinen... Tässä näin, ykkösellä haltuun, kakkosella veto. En olisi uskonut, että Jyrkenssi on noin hyvä kätinen jätkä, että painelee tuosta, mutta muutenkin Jyrkenssin viimeiset 15 peliä, mitä hän on pelannut, niin mennyt kyllä huikeasti eteenpäin, että seiskapakin paikalta. Ja nykyään on ihan niin kuin ykkösäjiä tuossa noin, että huimia harppauksia. Ja tämä on ehkä sitä Jyrkenssiä, mitä se pelikanssissa parhaimmillaan ennen loukkaantumistaan pelasi, milloin hänellä oli maajoukkueessakin, että toivottavasti... Kaveri jatkaa kehitystä ja me saadaan aikamoinen pelimies tuosta vielä kevätpeleille. Joo ja Topi Rönniltä hyvä esityö tähän maaliin ja kyllähän Jyrkenssi oli nimenomaan tämän ottelun hahmo kahdella mailla ja varsinkin se toinen maali niin oli kärsivällinen ja odotti sen oikean laukaisupaikan ja se kohta saadaan tuohon ruutuun. Mutta niin kuin sanottua, niin pelin edetessä kolmas erähän oli sitten Jyppi oli siinä erinomainen ja en tiedä näkyykö Tapparalla sitten se edellispäivän peli, rupesiko siinä näkyy IFK-peli jaloissa, mutta No saattoi nähdä, mutta mun mielestä hienoa nähdä se, että voittaja keksii keinot. Olihan siellä Jypilläkin edellisenä päivänä peli. Molemmat oli voittanut perjantaina ja siinä mielessä hyvä lähtökohta. Molemmilla itseluottamus kunnossa ja tosiaan, eikä me voida puhua, että tässä niin kuin avoimet ovet olisi ollut tässä pelissä, että hienoja maaleja tuli ja sillä tavalla niin kuin molemmat paineista, että se oli niin kuin kova peli nimenomaan fyysisesti ja tässä nähdään Lehterä on ruvennut painaa maaleja lämärillä ja ripareista ja joka paikasta, että ei enää pelkästään syöttöjä. Niin mä mietin, että olisikohan se tuossa katsonut, että voisiko jokin syöttää vielä, mutta siinä ei kyllä ollut syöttöpaikkaa enää. Tässä tulee sitten se Kasimir Jyrkenssin toinen maali.
ei ollut paikkaa lämärillä ja sieltä sitten pieni feikki sivulle ja sieltä ranteella erittäin hyvä suoritus toi. On, että se siinä pari valelämäriä tekee ja saa kaverin hyvin peittään siihen ja sitten se viimeinen rannarilla kiekko maalille ja hyvä maski siihen, että niin kuin loistava suoritus, nimenomaan niin kuin yksilösuoritus tässä näin, että kyllähän näin varmaan harjoittelee näitä päivittäin tuolla harjoituksissa, mutta se, että sä saat sen tuotua tuonne peliinkin, niin se on mun mielestä hieno nähdä, että niitä onnistumisia tulee, että toivottavasti siellä muukin jätkät rupeaa uskaltaan tehdä näitä juttuja. Että. Todellakin näin, mutta niin kuin sanottua, niin oli kyllä erittäin viihdyttävä ottelu ja siinä sattui ja tapahtui kaikenlaista ja yli 8000 katsojaa ja tämmöinen esitys, niin sitähän tämä on parhaimmillaan. Tämä on parhaimmillaan ja tämäkin oli kyllä hieno suoritus tästä näin, että ehkä sen verran voi, vaikka nyt voi tukistaa Seppälää, että taisiko olla 4 maalin aikana kentällä, kun siellä tuli omiin, mutta niin vaan sieltä sitten voittomaali ja kädet pystyyn, että hieno maali ja ansaittu, että siinä Jori ja Savinainen pelaa hienosti tuon loppuun asti tuon tilanteen ja siinä mielessä ehkä, että meillä on hyvä putki ollut tässä päällä ja tämä on ehkä osoitus siitä, että kun pelataan loppuun asti, että siinä olisi ollut kyllä Jypillä paikat. Silloin Helianko oli mies paikallaan ja otti niin kuin monta huipputorjuntaa ehkä siinä nimenomaan, kun Jyppi haki sitä johtomaalia siinä, mutta hyvä suoritus ja mä veikkaan, että aika moni katsoja lähti sieltä hyvällä fiiliksillä. Oli se sitten Jypin tai Tapparankin katsoja, että se oli loistava ilta kyllä, yli 18 yleisöä ja hieno fiilis, pikkujoulufiilis siellä ja sitten vielä poikien keikka sinne illan päätteeksi, että oli kyllä nautittava jääkiekkoottelu ja nautittava muutenkin ilta. Että. Joo ja kyllähän tuommoinen Krisu pääsee kärrynpyöriä tekeviä tuossa jäällä, niin hienoja juttuja tosiaan, maailmanluokan poikabändi vielä esiintyi sitten tuolla Eventumissa, että siellä oli Saravo ja Juki ja Alkion Jantta ja sitten Vainion perän Pasi veti keikan vielä siihen, niin siinä oli niin sanotusti tapahtumassa kaikki kohdilla. Oli, ja siellä oli, en tiedä kuinka paljon jypiläisiä oli, mutta oli kyllä paljon niin kuin Jypin kannattajia muutenkin niin kuin hallissa, että siellä oli tosi hieno fiilis tuo, että ne on ehkä niin kuin semmoisia pelejä, että minkä takia sä tulet tuonne katsomaan, että eihän se tuonne telkkarin välityksellä välity nää. Ei. No, noin, mutta siellä kyllä huudettiin ja laulettiin ja mentiin edes takaisin pelissä. Että kyllä, ja sulassa sovussa kaikki. Kyllä, että loistava jääkiekko tapahtui. Todellakin. Tällä viikolla Tapparalla tosiaan vielä pari ottelua jäljellä ja perjantaina Ilveksen isännöimä paikallisottelu tuossa Nokia-areenalla ja siitä ei varmaan tarvitse sen enempää puhua, siellä varmaan lataus aika kohdalla. No varmasti on, että Ilves on saanut viikon huilata siihen otteluun ja ladata akkujansa ja Tapparalla tietysti on nyt CHL-peli tässä alla ja CHL-peli alla, ja mutta mä uskon ainakin, että kun siellä on Ilves vastassa, se on kumminkin niin sanottu 6 pisteen peli, että voitolla niin noustaan sinne ihan kantaan ja tappiolla niin tulee vähän liikaakin etumatkaa siinä Ilvekselle, mutta kyllä siellä varmaan aikamoinen karnevaali-ilta tulee, että perjantai ja pikkujouluaika, niin siellä varmaan hyvä meininki. Todellakin on. Tässä vaiheessa voitaisiin katsoa liigan sarjataulukkoa vielä, että minkälaista asetelmista loppuviikkoon lähdetään. Ja sehän tulee sitten tässä. Sä puhuit 6 pisteen pelistä ja sitä se todellakin on. Tappara 4, Ilves 3 ja piste keskiarvo on käytännössä tasa ja erittäin pienet erot tuolla on ja täytyy kyllä tässä kohtaa nostaa hattua Lahden Pelikanssille, että on kyllä aika hieno alkukausi heillä meneillä. On, että siellä on kyllä mun mielestä moni joukkue on niin kuin pelannut tosi hyvin. Pelikans, Lukko, Ilves, Tappara, Kalpa mikä kyllä tulee sitten tänne lauantaina, että kyllä siellä niin kuin on moni joukkue on niin kuin sillä tavalla yllättänyt positiivisesti, että tiukkahan on. Tiukkahan on, niin kuin, että monesti kun on ollut noin tiukkaa ihan tuo kärjessä, että siellä voidaan niin kuin joka toinen päivä kuittailla toisillaan somessa, että kuka siellä liigakärjessä on. Että kyllä. Hienoja juttuja. Taistelu jatkuu, mutta isot pelit on kyllä.
perjantai-lauantai, että Ilvestä vastaan sitten perjantaina siellä isot pisteet, ja niin on myöskin Kalpaa vastaan. On, että mikä se hienompaa, että on kunnolla panosta näissä otteluissa, että se on kumminkin se, mikä sytyttää noita pelaajia ja jätkiä, että ei ole joulukuussa niin sanotusti välipelejä. Nimenomaan näin. Lauantaina tosiaan Tapparan seuraava kotiottelu, ja se pelataan, niin kuin Tuukka sanoi, niin Kalpaa vastaan, ja se alkaa kello 19.32 se ottelu, ja 19.32 juuri sen takia, että on TPK 90 vuotta juhlaottelu. Ensimmäinen erä vedetään TPK pelipaidoilla ja kunnioitetaan sitä historiaa ja on ruotsinkieliset kuulutukset avauserässä ja kaikkea, niin hieno homma. Se on hieno homma. Mites Kärjäseltä, sujuuko sillä ruotsikin siinä? No, saammepa svenska. Niin, kyllä. Saa nähdä. Tuleeko rallisvenska? En osaa sanoa. Se nähdään, että kuka kuuluttaa, mitä kuuluttaa. Mutta myöskin Urkuri Ruusukallio tekee paluu lauteelle lauantaina. Että siellä on kyllä hienoa settiä tulossa taas. Joo, kyllä se on varmasti taas semmoinen pikkujoulu, että aika hieno viikonloppu tulossa kyllä tamperelaisille, että perjantaina ja lauantaina saadaan niin kuin jättää oikein jääkökarnevaaleja täällä Tampereella, että loistavaa. Jos mä olisin sää, niin mä menisin nyt tappara.fi kautta liput osoitteeseen. Itse asiassa en menisi nyt heti, vaan katsoisin tämän lyhyen ensin loppuun ja sen jälkeen sinne ostaa liput lauantain peliin. Täältä rupeaa olemaan niin kuin paketti aikalaan kasassa vielä muistutuksena, että toi Tapparan uusi shoppi tuossa Kansikadulla ihan areenan välittömässä läheisyydessä on avattu. Ja esimerkiksi näitä Warrior-tuotteita, mitä meillä on Tuukan kanssa päälle, näitä löytyy muun muassa sieltä sekä totta kai verkkokaupasta tapparashop.fi, mutta kannattaa tulla käymään, uusi shoppi, se on hieno. On muuten laadukas paita. Oh. On meinaa niin kuin vimosen päälle. Kyllä, menisin sanoa, että onko laadukkaampi kuin lähetys, mutta jätän sen sanomatta ja sen voi sitten leikata pois joskus. Mutta eiköhän me päätetä, Tuukka, täältä tähän. Kohti viikonloppua ja hienot pelit tulossa ja 6 pinnaa on jaossa. Katsotaan paljonko tarttuu. Kyllä. Kyllä me 6 lähdetään. Kyllä me 6 otetaan. Henkseleitä paukutelle. Nimenomaan. Hei, pikkujoulu hommia sitten lauantaina juhlaottelun kerran. Nähdään Nokia-areenalla. Me päätetään lähdetään täältä tähän. Kiitos, Tuukka. Kiitos. Kiitokset vielä Antille. Kiitos, kiitos kaikille katsojille. Kiitoksia.